kutsu olet rautaa. Voi voi, kun huutosakki pauhaa. Ai ai, kun koko kenttä jauhaa, niin voitto silloin kutsun on. Korkealla kirkonmäellä tukirasti on. Sieltä lähtee kutsun pojat aina taistoon. Ensi matsin kakkosessa senhän voitimme, mut ainoaksi ei jää se. Oi oi, sä kutsu olet rautaa. Voi voi, kun huutosakki pauhaa. Ai ai, kun koko kenttä jauhaa, niin voitto silloin kutsun on. Ensi kerran kakkosessa se on uutta se. Vastustajat luulee, että ne on maltane. Kultsun pojat kyllä tietää kuinka pelataan ja pinnat kotiin otetaan. Oi oi, sä kutsu olet rautaa. Voi voi, kun huutosakki pauhaa. Ai ai, kun koko kenttä jauhaa, niin voitto silloin kutsun on. Valmentajat, huoltajat, niillä vastuu on, että pelit pelaa niin kuin neuvottu myös on. Kultsu ei jää heittopussiksi, jos niin luultahan, vaan ensi vuonna uudestaan. Voi oi, sä kutsu olet rautaa. Voi voi, kun huutosakki pauhaa. Ai ai, kun koko kenttä jauhaa, niin voitto silloin kutsun on. Voi voi, sä kutsu olet rautaa. Voi voi, kun huutosakki pauhaa. Ai ai, kun koko kenttä jauhaa.